Sanonta kuuluu, että antamasi aika on arvokkainta. Kaikki aika, pieni tai pitempi, lyhyt hetki, kaikki otetaan ilolla vastaan ja kaikkia vapaaehtoisia tarvitaan. Mä lähdin mukaan Vuolteen vapaaehtoistoimintaan vuonna 2007, eli siitä on jo 13 vuotta. Sykäyksen antoi itse asiassa rauhanturvatehtävät, joissa olen ollut 9 kertaa eri kriisipesäkkeissä ja tuli vaan tunne siitä, että on kiva kohdata ihmisiä ja kulttuureja ja auttaa ihmisiä. Ja tämä ehkä ohjasi minut tähän rikossovitteluun ja vapaaehtoistoimintaan. Vuolteelta voi valita hyvin monenlaista. Jos haluaa kehittää itseään, voi käydä koulutuksia ja tehdä vaativia, pitkäkestoisia, jopa kriittisiä vapaaehtoistehtäviä. Mutta sitten löytyy tämmöistä eri-ikäisten ihmisten kohtaamistehtäviä monikulttuurisessa toiminnassa, senioritoiminnassa, nuorten parissa, meidän tyttöjen ja poikien taloilla. Vapaaehtoistoiminnassa on parasta itsensä kehittäminen. Siinä pystyy rakentamaan itselle hyviä vuorovaikutussuhteita, koska Vuole kouluttaa ja se antaa mahdollisuuden sitten myöskin kaikille verkostoitua. Se sosiaalisuus on ehkä, ja yhteisöllisyys on isoimpia asioita, mitä voi olla. Ja Vuolteen toiminta, se on kuin perhe. Sinne on kiva mennä. Meillä on ammattilaiset siellä suunnittelemassa tätä vapaaehtoistoimintaa, sen järjestämiseen liittyviä asioita. Eli sitä voi tehdä turvallisesti ja hyvillä mielin, keskittyen juuri siihen vapaaehtoistoimintaan. Mä haluaisin kannustaa ihmisiä tulemaan mukaan rohkeasti, tulemaan käymään ja tutustumaan ja ottamaan niin se pikkuinen askel, niin kuin Vuolteessa sanotaan, rohkeus mukaan. Jokainen tunti, hetki, jonka antaa toisen hyväksi, on merkityksellinen ja me kyllä otamme sen ilolla vastaan. Sitä yhteisöllisyyttä peliin ja ei muuta kuin tervetuloa.